pääsee Lampinen niin se sen sijaan Pallila. Lampinen sitä palata ja nyt pääsee ykköseksi. Pallila ottaa kakkospaikan. Kolmas paikalle menee Kaisila ja nyt lähtee ulkopuolelle nelospaikkaa hakemaan sieltä Korpela Jeppi. Ja Jeppi ottaa nelospaikan näin Saarela kutospaikalla. Kutospaikalla on muisti jo nähdä kivaan, kun muistinen joutuu. Antti Lampinen, Turku, Kiitos, Kuntalaisuuden moottorikerho.